No niin, Saaran ja Julian YouTube-tuotanto jatkuu. Osa 2. Osa 2. Saara, mistä me puhuttais tänään? Ei voida puhua miehistä. Eikö voida puhua miehistä? Mut miehistä puhuminen on paljon kiinnostavaa. Voidaan puhua miehistä. Muistan jotenkin elävästi kesän 2015, jolloin eräskin Saara Helkala tuli Lissabonin matkalta. Ja apua. Sitten sä tulit sinne Turkuun, kun me oltiin siellä meidän äidin luona. Ja sitten sulla oli puhelimessa, sä olit tehnyt sellaisen uskomattoman videon siitä, että sä olit ottanut screenshotteja Lissabonin Tinderissä olevista miehistä. Se oli ihan mahtava. Joo. Ja se oli niinku mun mielestä aika iso syy siihen, miksi sä halusit muuttaa Lissaboniin. Ei vaan sardiinien syöminen oli syy. Sardinit. Joo. No, kerropas nyt vähän, että miten niinku portugalilaiset, eli etelä-eurooppalaiset, stereotyyppisesti kuumat miehet eroavat suomalaisista miehistä? Niin joskus on ikävä sitä, että suomalaiset miehet ei ole kovin sellaisia draama-queeneja. Ja tuolla etelässä ne on. Ne luo jo sitä draamaa. Itse yleensä aika sillain, että ei mitään hirveätä draamaa halua ja semmoista just, että huudetaan ja riidellään kadulla ja No kerro joku esimerkki. Mä tiedän, että ainakin myös ne naiset siellä on aika dramaattisia, koska sulla oli se yksikin, mikäs juristi se mahtokaa olla, jonka eksä oli piiltänyt sen Vespan penkin. Joo, ja leikannut sen kaikista puvuista hihat ja lahkeet. Ehkä semmoista, että asioista tehdään vähän isommin. Just for the sake of drama. Mikä tässä nyt oli hätänä? Että voidaanko vaan nyt olla jotenkin normaalisti? Mut mikä ainakin sun blogin perusteella, niin tuntuu, että sulla on joka päivälle jotkut deitit, että se on ihan sika helppoa päästä treffeille siellä. No se ei ole kyllä yhtään totta. Kyllä mä aluksi ehkä deittailin aika paljon, mutta toisaalta se oli semmoinen uutuuden viehätys ja jotenkin se alkaa olla aika arkista. Niin. Ja sit kun on myös ollut muutamia semmosia vähän pidempiä suhteita, niin sit... Mikä on pisin? Viimeisen 2 vuoden aikana? Olisiko joku sellainen 2-3 kuukautta. Joo. Ja sit se ei tunnu enää eksoottiselta, kun tavallaan jo tietää aika paljon sitä, että miten se ehkä etenee ja menee ja näin ja muuta. Mitä sun mielestä pitäisi tuoda tuollaisesta portugalilaisesta deittailukulttuurista Suomeen? No semmonen jotenkin rentous ja helppous ja semmonen ennakkoluulottomuus. Et en mä tiedä millaista deittailu Suomessa oikeesti nykyisin on, mulla ei mitään käsitystä siitä. Mutta esim. Musta olisi vaikea kuvitella, että Suomessa olisi sillain ekoilla treffeillä sellainen, hei mennään jonnekin syömään. Koska sehän tarkoittaa sitä, että ollaan 3 tuntia ainakin. Ja syödään kaikki ja sit alkupaloista pääruokaa jälkeen, että se pääsee sit heti pois. Mutta tuolla se on ihan normaalia, että mennään sellainen heti pidemmän kaavan kautta. Mikä voi olla myös ihan hirveetä. Koska sit sä voit olla jumissa jossakin hemmetin dinnerillä sellainen 4 tuntia. Ja mä oon huomannut, että mulla on semmonen tylsien treffien monologi, missä mä kerron, mä voin 3 tuntia kertoa siitä, millaista on muuttaa Portugaliin suomalaisena ihmisenä. Joo, sit tietää yleensä, että nyt ei lähtenytkään hyvin käyntiin, kun alkaa puhua jostain in Finland we have this. Yes. Mä tiedän. Mä just kelailen, että onks mä ollut jollain tylsillä treffeillä. Nyt mä kyllä oo. Mutta se johtuu siitä just, että mä oon treffailu vaan Suomessa. Ja sitten on vähän tiennyt aika hyvin jo etukäteen, että millaisen tyypin kanssa mä oon treffeille. Mutta kyllä mun mielestä siinä on tavallaan, se on jotenkin kiinnostava sellainen ihmiskoe myös mennä vaikka treffeille mukaan. Se on mun mielestä tosi sama asia kuin mennä työhaastatteluun. Niin on. Mutta monesti pahin on se, että sit on treffeillä ja tajuu, että mä oon vähän työhaastattelussa hommaan, johon mä en todellakaan halua. Niinpä. Ja sit on sellainen, nimenomaan. Nimenomaan. Joo, mutta siinä on paljon samaa. Siinä on todellakin paljon samaa. Periaatteessa ennen työhaastattelua on sellainen kutkuttava fiilis, että ehkä mä haluan... Joo, ehkä mun elämä muuttuu just nyt. Ehkä mun elämä muuttuu. Ja sit sen jälkeen saattaa... Että yleensä jos sen jälkeen tulee semmonen, että miksi mä sanoin silleen, miksi mä sanoin näin, niin sit sä tiedät, että se oli hyvä. Mut sit jos sä oot sen jälkeen silleen vaan boring, että ihan samaa, meni ihan hyvin, whatevers, niin sit sä tiedät, että ei ollut oikein kanssa. Aivan. Mä oon deittailu 8 vuoteen, paitsi... Nyt aviomiehelleni paljastus ei. Paitsi viime viikolla.
Ei, vaan mä oon ruvennut käymään mom-dateilla. No niin. Se on ihan sairaan siistiä. Se on niinku paras konsepti ikinä, koska siinä on kaikki tää sama, mikä niinku normaaleilla dateilla, paitsi ei tarvitse harrastaa seksiä sen jälkeen. Totta. Eli on just se, että sä meet sinne, mietit, että tuleekohan tästä kivaa ja keksitääköhän me jotain puhuttavaa. Mutta onhan siinä paljon samaa, niin kun tutustuu niin johonkin uuteen ystävään, niin se on tosi paljon samaa kuin niinku ihastumisessa. Niinpä. Koska sitähän se on. Nimenomaan. Mä oon niinku miettinyt kans tuolla sitä, että mä oon käynyt paljon niinku tyttötreffeillä. Et musta on tullut sellainen, että mä Instagramissa katson, joku, jolla on kivoja kuvia, mä laitan sille viestiä, että mennäänkö kahville tai viinille. Toi on sairaan mä en ole Suomessa ikinä tehnyt tuollaista, mä olisin ajatellut, että mitä sitä on niinku maailman paras keino tutustua. Ja eihän niistä aina niinku tuu mitään niinku uutta parasta ystävää, mutta silti harvemmin katuu, niinku, että miksi käytiin nyt tämän 2 tuntia puhumalla. Ja jotenkin, niinku, että nyt musta tuntuu, että tälleen 30-vuotiaana niinku oma identiteetti on silleen muodostunut aika pitkälle, niin sitten ei tule sellaista oloa, että mä niinku kaikkien mun kavereiden pitää olla täysin samaa mieltä mun kanssa kaikesta. Että ne niinku jotenkin uhkais mua, jos ne on eri mieltä. Vaan niinku tulee sellainen olo, että mä oon tätä mieltä mä oon ja asioista ja tää on niinku ihan fine. Mutta yleensähän ne parhaat keskustelut on just silloin, kun ei ole aina samat ihmiset puhumassa samoista asioista. Nimenomaan. Nimenomaan. Vai just semmoista, että voi vähän sekoittaa pakkaa. Niinpä. Totta kai mä tykkään myös samaa mieltä olevista naisista. Totta kai. Joskus se on ihaninta. Niin on, mutta sit kuitenkin kiinnostavaa on niinku, ja ei tarvitse olla mitään niinku sellaisia niinku eeppisiä mielipideeroja tyyliä, niinku, että ja hullu väittelyä ja semmoista, vaan niinku ihan perus, Mutta silleen niinku, että eri näkökulmia sellaista, niin sitä sellaisen niinku girl dateilla saa kyllä tosi hyvin. Sitten just girl dateien, tai en tiedä miksi sitä voisi kutsua, tai mom dateien tai whatever dateien jälkeen, niin sit se on ihan samanlaista niinku, kuin niinku, olisi joku ihastuksen kanssa ollut, että niin vähän miettiä, että lähettelee joku, että hei mennäänkö uudestaan WhatsAppailemaan sille ja niin, että oli tosi kiva nähdä ja sitten vähän sillä, että olinko mä liian innokas ja niinpä, ajattelikohan se, että mä oon jotenkin hullu. Niinpä, koska ei halua vaikuttaa sellaista desperoidalta. Haluaa aina silleen, että kai sä tajuut, että mulla on paljon kaikkia muitakin kavereita. Sä et ole niinku semmonen, että mä en niinku ala stalkkaa sua ja niinku silleen jotenkin vaanis ja niinku roikkuu sus kaiket päivät, jos me nyt niinku mennään uudestaankin kahvilla aika pian. Että kyllä mulla on niinku ihan muutakin elämää. Noita kuitenkin aina miettii just esimerkiksi sitäkin kutsua, että miten jonkun pyytää jollekin. Mä oon siis tutustunut mun parhaaseen Lissabon ystävään niin, että mä laitoin sille mailia, koska mä olin lukenut sen blogia. Mä laitoin sille mailia, että tää on nyt tosi epäsuomalaista, mutta olisi niinku kiva joskus mennä kahville. Ja se niinku vieläkin nauraa sille mun sähköpostille, joka oli sen mielestä olema niinku tosi huvittava. Minkä maalainen se on? No se on amerikkalainen ja nehän tekee tommoista koko ajan. Se oli mulle ihan sillä, että totta kai mennään kahville, että mitä. Niin, että jos joku pyytää mua tolleen kahville, että hei sä vaikutat kivalle mennä kahville, niin mulla tulee sellainen olo, että tässä on jo valmiiksi, että sä luultavasti oot tosi hyvä tyyppi, koska sä pidät mua hyvänä tyyppinä. Aivan. Joo, totta kai mulla oli vähän niinku taustaa, että mä tiesin siitä, niin sillä oli vähän samanlainen tarina kuin mulla, että se oli muuttanut Lissaboniin. Niinpä. Vähän sillä lailla, että rakastuin kaupunkiin ja muutin tänne. Ja niin, mä tiesin, että meillä on paljon yhteistä, mutta sitten kun me niinku oikeasti tavattiin, mä olin sillä, että meillä on niinku todella paljon yhteistä. Ja sit se lähti siitä. Miten se sit sen jälkeen lähti niinku käyntiin siitä, että tuliko sit silleen, että sit sen pitää pyytää tai... No mä mietin sen ekan tapaamisen jälkeen itse asiassa jonkun verran sitä, että oliko se vaan niin kuin sen takia niin jotenkin mukava, koska se on amerikkalainen, kun ne osaa saada small talkin ja kaiken semmoisen niin hyvin. Että mulle tuli sellainen olo, että musta oli tosi kivaa ja niin kuin, että musta olisi tosi kiva ystävystyä, mutta olikohan se vaan niin kuin kohteliaisuussyistä. Ja itse asiassa siitä mä niin kuin tajusin vihdoin, että meissä on tullut niin kuin tosi läheiset ystävät, kun se soitti mulle kerran, että hei, että tää on nyt tosi noloa, mutta voinko mä tulla sun luo yöksi, koska mä kuulen niinku mun kämpän katosta, mä kuulostaa siltä, että siellä kävelee hiiri ja mä en pysty nukkuu, että mä oon ihan paniikissa. Mä tulin sanoa, että ei vitsi, että toi niinku kuulostaa nyt siltä, että sit kun mulla on joku tosi nolo juttu, niinpä. Pelottaa joku, niin mä oon sillä, että mä tuun nyt sit sun luo. Ja siis silloin kun oltiin teini-ikäisiä, niin silloin sä tiesit, että sä oot jonkun mimmin kanssa hyvissä väleissä siitä, että sä pystyt käymään sen kanssa samaan aikaan vessassa. Joo, todellakin. Mut mä oon niin iloinen, että se on niinku poissa, koska mä en todellakaan halua käydä kenenkään kanssa vessassa. Joo, se on paitsi ehkä mun lapsen kanssa, mutta niin, en mä halua sitäkään, mutta mun on pakko. Toi on hyvä pointti, että mistä sä tiedät, että koska se, niinku se
deittailuystävyys on muuttunut Aivan. niinku sellaiseksi todelliseksi. Aivan, vähän niin kuin just, että mistä tiedät, että deittailusta on tullut suhde. Niinpä, Et se on... koska sitä ei voi niinku olla silleen, että... Eikä sitä voi kysyä suoraan tietenkään. Ollaanko me nyt ystäviä? Ollaanko me oikeasti Sitten jos ystäviä? toinen on sillä ja myös toi oikeesti, mä oon miettinyt tosi paljon sitä, että onko suomen kieli ainut, missä meillä on kaveri ja ystävä. Ja missä vaiheessa? Niinpä. Koska Nimenomaan. se on niin vaikea. Mä aina, jos mä kirjoitan blogiinkin, mä oon sillä että kaveri, tuttu, ystävä. Niin mä tykkään useimmin sanoa niinku ystävä, koska se on niinku tärkeämpi ihminen. Niinpä. Joo, mutta et muissa kielissä... Friend. Niin, että onko niillä niinku... Ami. Mä jostain luin, että Suomessa on tutkimusten mukaan 5 ystävää ihmisellä keskimäärin. Joo. Niin onko sulla enemmän vai vähemmän? Suomessa? Niin tai ylipäänsä, niin onko sulla niin tai siis sydänystäviä, eli paras kaveri niin yhteenkirjoittuna, niin onko sulla enemmän vai vähemmän kuin 5? Enemmän. Mulla on jo enemmän. Joo. Mut mä en itse vois ikinä olla semmonen, jolla vaan yksi paras ystävä. Joo. Tai paras, niinku, koska niinku, mua jotenkin pelottaisi se, että niinku, on jotenkin liian riippuvainen siitä. Totta. Ja plus sitten mä ihan yksinkertaisesti vaan tykkään hengailla porukoissa niin, välillä. Joo, se on ihan totta. Se on tosi kiva. Joo, koska siinä yleensä just Siinä saa olla vähän rennosti silleen, että ei ole niinku vetovastuussa siitä kaikesta. Niinku, että jos musta on ihana hengellä kahdestaan tälleen nyt, kun me ollaan SN kanssa kahdestaan. Mutta sit välillä on kiva olla porukassa ja sit koska ei ole pakko olla se tyyppi, joka koko ajan niinku vastailee. Aivan. Vaan voi olla vähän aika hiljaa ja kuunnella. Ja muutenkin kahdestaan mun mielestä on usein se, että sit vaan jauhetaan tosi usein niitä samoja juttuja aina samasta näkökulmasta. Se on ihan totta. Koska se on semmoista just, että... Se päätyy aina siihen. Niin. Se päätyy ihan sika helposti. Paitsi eihän me sitä tehdä. Niin joo, meillä on itse asiassa aina ihan, joo, filosofinen teos, aihe. jota me käsitellään. Kyllä. Ja sit me ollaan luettu kaikki maailman uutiset, joo. Yleensä amerikkalaisista julkaisuista. Joo, kyllä. Ja sit näistä keskustellaan. Ja sit me analysoidaan niitä. Mutta mitäs me ollaan ystävyystetty, Saara? Mä muistan. Mä tulin työpaikalle, jossa sä olit töissä. Kyllä. Ja mä luulin ensimmäiset 3 viikkoa, että sä vihaat mua. En tiedä miksi. Ja sit mä en edes tiedä minkä takia mä luulin niin. Jostain vaan, ihmiset joskus vaan kuvit jotenkin, että no se kattoi mua jotenkin tai jotain. Ja sit se, en mä tiedä, vaikka sä olit tosi ystävällinen. Joo, mutta mä saatan vaikuttaa joskus. Ja sit mä muistan jonkun illan, kun meillä oli ehkä jotkut illanistujaiset tai jotain. Ja sit mä muistan, että sulla oli järkkärikamera mukana. Ja sit sä otit musta kuvan ja mä olin sellainen, että ehkä se ei vihaa mua, jos sä otit musta kuvan. En mä tiedä, että paljon mikään sellainen. Mitä? Niin. Ehkä mun pitää alkaa ottaa kuvia ihmisistä enemmänkin. Niin ja sit on sellainen, hän vihaa heitä. Mä ajattelin silloin, kun me tutustuttiin, niin mä ajattelin vaan yksinkertaisesti, että sä oot ihan sairaan cool. Ehkä vähän mun niin levelin yläpuolella. Ehkä sä olit mulle siksi tosi... Sitten mä olin vähän silleen, että en minä uskalla puhua hänelle. Oi, apua. Joo, mut me kyllä aika äkkiä sillä sitten meillä aika nopeasti. Joo, kyllä. Ja nykyään vaikka Saara asuu toisella puolella maapalloa, 300 kilometriä. eli Euroopassa, niin me jutellaan kyllä ihan joka päivä. Totta. Siellä voi chatti laulaa. Joo, koko ajan. Siellä on kyllä puitu aivan käsittämättömiä asioita. Et siinä mielessä niin mä juttelen sun kanssa varmaan enemmän usein kuin mun aviomieheni kanssa. Joo. Ai niin, mulla ei oo aviomiestä. No mut kuin. Et kiva tietää, että sä et vihaa mua. Okei. Ja mä muistan, kun sä joskus sanoit, että me oltiin ehkä tunnettu silloin 2 vuotta tai jotain. Joo. Sitten sä joskus sanoit, että on jotenkin tosi kivaa, että vaikka me ollaan tunnettu jo niin kauan, niin aina tulee esiin niin kuin yllättäviä uusia puolia. Se on ja se on tosi tärkeää. Mä muistan, että mä oon miettinyt samaa, että ei aina heti kaikki kortteja pöytään. Nimenomaan. Mutta ei myöskään semmoista taktikointia, että nyt mä säästä, vaan niinku jotenkin... just silleen, niinku, että ei sun tarvitse niinku oksentaa sitä niinku koko elämää välittömästi, vaan niinku jotkut asiat tulee silleen pikkuhiljaa luontaisesti esille. Aivan. Ja myös ehkä se avautumisen tasokin tulee sillain pikkuhiljaa. Nimenomaan. Varsinkin Saaralla on mielestäni kaikista, no okei, ei se nyt ole kaikista parasta Saarassa, mutta se, kun sieltä tulee sellaisia niinku todella hämmentäviä tarinoita hänen lapsuudestaan, koska Saara on ollut täysin psykopaattinen lapsi. Mitä? Se on nyt kaikki sellaisia jotain niinku, mikä se oli? Et mä en voinut leikkiä niillä nukerattailla, kun niistä ei ollut käsilaukkukoukkua. Mä olin 3-vuotias. Miten mulla on käsilaukku? Miten mä pidän mun käsilaukussa, jos mä oon 3? Niinpä, just tällaisia kaikkia. Ja just tää, että en niinku, että aina voi pitkässä suhteessa
suhteessa, niin aina jompikumpi ihmisistä on se, joka Huijaa, eikä rakastakaan toista. Saara ajattelee näin. Hänen vanhempansa ovat siis naimisissa. Niin. No mut onhan sullakin hyviä tarinoita. Siinä eräs tulipalo. Joo, ei puhuta siitä uudesta vuodesta mitään. Ei. Ja pitää sanoa vielä yksi juttu ystävyydestä ja äitiydestä, joka on tosi vaikea asia monille. Et jotenkin musta me ollaan tehty se tosi hyvin, että me voidaan puhua sun lapsesta ja kaikesta, mikä siihen liittyy, mutta me puhutaan myös tosi paljon kaikkia sellaisia asioita, mistä puhuttiin jo ennen, niin kuin että on muuttunut niin kuin... Ihanaa, kun sanot noin, koska... Niin, tai totta kai sä oot muuttunut ihmisenä, mutta niin kuin sä oot edelleen sama ihminen. Mutta ei maakaan kiinnostaisi puhua mun lapsesta niin kuin mitenkään taukoamatta. Aivan. Todellakaan. Aivan. Siis todellakaan. Tai jos on semmoinen vaihe, että kiinnostaa puhua vaan siitä, totta kai se pitää tosi ymmärtää, mutta jotenkin niin kuin, että se on mennyt tosi hyvin. Ihanaa, kun sanot noin. Näihin tunnelmiin. Kiitos kun katsoit. Yes. Moi moi. Moi moi.